Kyllä saada, sai se jotenkin siihen kiinni. Katsotaan tämä toinen rauta kiinni kanssa. Selvä homma. Tämä täältä ei saa irti. Tältä puolesta. Tämä pitkä polkki tulee tälle puolen touhua. Tämä on siinä. Tämä on muuten viime homma. Tää on kyllä vähän pitempi. Mä pistetään siihen toi yksi rikko vielä väliin. Korjaantuu silloin. Tällä lailla juurikin. No eihän tää nyt enää tännekään. Ei ole lyhyt. Löydän tämä. Uutta pulppia kehii. Pyörä hintakin nousee nyt, kun on niin paljon uutta osa. Toi siinä. Lyödään se tuonne. Vähän kiinni. Voi perkele. Kustaa Kaarel käynyt pökkimässä vierasta reikiä. Niin sitä pitää. On siinä hollilla. Ja nyt toinen puoli kanssa. Nyt se tarvitsisi kyllä mennä istuvilteen ollenkaan, kun ei päästä ylös. Kohta rupeaa olemaan raudat taas tässäkin pyörässä kiinni. Juu, sitten tässä onkin kaikki tarvittava, nyt ei tarvitse enää mitään hommata. Ainoa on nyt takarengas vielä tuossa vaiheessa, mutta hyvä niin on mikään hengen.
Tuossa on 13 kiintoavainkin. Niin se on pieni räni tossa. Kiristetään toi alhaalta nyt ekana. Niin, no. Napa jää. Toita tossa. Kysytään tää puoli nyt sitten kokonaan kerran, vaan ei tarvitse montaa kertaa ruveta pomppia, hyppiä, ihmettelyä. Ja tulee tuota runkoon tosta kohtaa kahdella kiinni. Ja tuolta se tulee tosta kiinni. No ei ole mikään hankala homma laittaa kiinni. Sama homma on tällä puolella. SV Moto teki raudat kiinni siinä sitten.